Pormestari Kalle Suurpää. Halusimme tulla juhlistamaan tätä hienoa ja tärkeää tilaisuutta. 30 Jahre. Mitä? Aivan niin! Jo 30 vuotta, jo 3 vuosikymmentä on järjestetty tätä hienoa tilaisuutta. Kiitoksena yhdistys kutsuu kunnianjäseneksi. Onneksi olkoon. Keski-Ajan Turkuun. Ja tosiaan 30 vuotta sitten tällä Prinkkalan sisäpihalla oli ensimmäiset keskiaikaiset markkinat, jotka on yhtenäisesti jatkuneet. Toki täällä itse asiassa on ollut jo 80-luvulla Alkemisti tulee tänne hetken päästä. Kannattaa sitten varmaan kuunnella hyvin tarkkaan, että ymmärtää, mitä hän sanoo. Katsomaan, ymmärräänkö hän. Suurta ilmoitettavaa! Kyllä! Tärkeää ilmoitettavaa! Herran nimeen ilmoitettavaa! Kuulkaa, turkulaiset ja markkinakansa! Minä olen Turunlinnan fotobuurivaimo Katriina Kurki ja olen tullut ilmoittamaan, että vieraan palveluita, iloa ja naurua ja Euroopan hienoimpia musikantteja Turmarkkinoilta saati! Saapuminen on herää ja pistää kuusistosta. Emmekä jaksa odottaa, että sukin armonsa Turun markkinoilta saa. Kaksinkertaiseen rangaistukseen, josta on säädetty Mauno Erikssonin kaupungin laissa. Julistetaan myös naisrauha. Hyvät naiset! naiset! Me olemme kunniallisia! No aivan varmasti, mutta nyt on sillä lailla, että ei täällä voi ruveta huutelemaan ennen kuin markkinat on avattu. Olkoon työsi ja kumppaneidesi työ siunattu. Olkoon suori korkea.
Tää vaiko joku vaan tosiaan? Todella. Aine voi kyllä todella muuttua toiseksi aineeksi. Ja tämä mestari tietää, kuinka muutos...